Oikein hyvää päivää kaikille. Tänään lähdetään kalastamaan tämmöisellä GoPro-systeemillä ja sitten tavoitteena päästä tonne kalastamaan, mutta näköjään tuolla hieman vettä. Toivottavasti vesisartta ei tuu niskaan ja ylipäätään se mitään muuta ikävää ei satu ja ajattelin jos soutamalla lähis ja sitten vaikka saattatiin muutakin kuvata, mutta sitten pääosin kyllä tällä GoProllakin saattaa kuvaa sitten itse kalastusta ja niin edespäin. No niin, pakataan tästä nyt kaikki tarvittavat. Toivottavasti nämä motkut varmasti näkyy. Mä vielä tarkistan puhelimella. Joo. Mulla on täällä mukana Thermacell, jos tulee sääsi. Mulla on mukana myös powerbankki. Jos pitää lataustaustaa, pitää latauskaapeli, Thermacellin kaasupullo, elämän tyyny ja sitten kalastamapullolla uistirasiat ja täältä uistirasiat. Täältä löytyy vielä sakset. Uistirasiassa on pikalukkoja ja mikä tahansa kiinni menneen, mikä se jättää. No he menihän siinä. Ei kostunut kyllä yhtään hyvälle tuo kiinnitysääni, mutta anyways mua ei kiinnosta. Tuo kiinni. Tuollahan se mun menee ottaakin. Otetaan vaan virvelimakkaa ja rätskoa. Yritetään kuitenkin kuvata silleen, että ei niinku olisi paljon leikkaamaan mä joudun joka tapauksessa. Hakee vielä pelastusliivit tuolta. Mikä hakemassa on vielä pelastusliivit. Noniin. Nyt hain äsken pelastusliivit. Täällä alkoi sataa vettä. Liikuttaako se mua? Ei. Tosiaan perämoottoria mä en käytä, koska täällä on niin matalaa ja mä en ois tiedä, että onko siinä edes bensaakaan, mutta kuitenkin en ois varmaan julkaisen, kun tätä videota on tosi hyvä video, niin saattaa olla, että julkaisenkin. Onko mulla nyt virveliä kaikki mukaan? No. Ei tää venekin lähtee ihan miten sattuu tonne. Noin. Lähtää se irti ja sitten ei niin noihin voidaan nuo hankaimetkin. Vaan vettä sinne niin ei vingota siinä ollenkaan. No, ollaan jalassa. Ajerehditään. Tästä varmaan sitten leikkaan tonne kalastuspaikalle asti, joten nähdään sitten siellä. No niin, nyt ollaan täällä kalapaikalla. Joo, tässä moottorissa oli sen verran bensaa, että mä pääsin sillä ajamaan. Tänne tuli vähän semmonen aallokko tuli tähän, että
Mutta en mä oikein kehtaa sitä tässä videolla käyttää, kun mä en ole varma, että kuuluukaan mun ääni ollenkaan, kun tuo moottori pörisee kuitenkin sen verran kovaa, että ehkä tavoitteena jos hyvin käy, niin nostan erillisen mikrofonin, mutta ei kai tässä. Oikeesti melkein 3 viikkoa mä saan itteni edes kuvaamaan tätä videoa oikeesti. Ihan hyvin mä ois voinut ottaa nytkin parempaa sää. Ei minä mitään oottele, kun... Ja sitä sanotaan, että vesisade on kalamiehen keli. Jos mä saisin itteni suhdettua... Missä voisi olla ihan hyvä? Kun ne tätä Kaislaa enää kalat yleensä tykkää tässä Kaislan vieressä olla. Eikö mun uisteluovat on täällä tiellä? Ei tästä taida tulla mitään. No tulee tästä. Tuosta mä saisin olla hauen. Aika iso hauen tosta. Mäpä tohon. Tuulen sui. Kokeillaan. Mä voisin kyllä ton perämoottorin tuosta nostaa ihan ensin. Noin. Käykö soutamaan? Yhtenä yönä tähän vene uppos. Mutta kyllä se saatiin sitten 3 miehen voimin ylös. Tää kattoo, jos mä siitä kertoisin enemmän. Mä ajan nyt tonne Kaislikkoon. Mä ajan tonne Kaislikkoon kiinni. Siitä on ihan jees heitellä. Ja sitten aivan. Tuleeko tästä yhtään mitään? No, toivottavasti. Aivan. Aina tämmöisellä uistimella kokeilen. Oi. No niin. Hän sitten tietenkin tässä. Noniin. Tuonne. Hyvä heitto. Eihän tää lennä täällä vasta-alussa yhtään mihinkään. Tämä olevina. Ottakaa vaan kohtaan Kaislassa kiinni. Noniin. Siinä se näin. Oi, että kun lentää. Okei, tähän mä. Joo, tähän mä en taikkaan jäädä. Tähän mä en taikkaan. Läpi mulla. Mä haluan lähteä niin hieman eteenpäin tuonne. Kun tää vene vielä sellaista liikkeellekin. Täällä on näin kova aallokko. Ettei sataa vettä täällä. On kyllä kaikki sellaista suojassa. Jos ei oo, niin voi.
sanon sitä termoselliakaan ottaa tänne mukaan, kun täälläkin on kova aallokko. No kova ja kova, mutta kuitenkin. Tää vene pysyy ainoastaan ankkuroituneena tällä paikalla. Ja huvittaa sitä ankkuria kannattaa käyttää. Ei kai. Olisiko tuolla kalaa? No mennäänpä takaisinpäin. Tää menee taas tämmöiseksi säätämiseksi. Kaviloja suorastaan säätämistä. Ei tästä ole mitään. Sitä on vettäkin. Täällä on märkänä. Ja niinku mua kiinnostais. Vielä ei peikkaamista. No tässä vähän kertoo tästä mun Allu-korjaa kanavasta. Nyt kun tässä on hyvä hetki. Tosiaan Allu-korjaa kanavalla tulee näkemään vähän kaikenlaista. No kalastus on yksi osa-alue. Sitten se tulee näkymään yksi on kalastus. No sitten se korjaa nimi. Tulee näkymään kaikenlaista korjausta. Aha, näkee GoPro sammu. Allu-korjaa kanavalla tuutte näkemään vähän kaikenlaista. Ja sitten no vesipisat. Ei. Kai. Kai mä lähden tästä. Ei, mä lähden mökille ottaa Sonen laantumista. Ei mä täällä voi ollakaan. Ei täällä mä voi ollakaan. Eiköhanaa.
Onko tästä perää kiinni? Laitetaan kiinni. No. Eiks tämä nyt tätä pysyttää? Noin. Onkin vielä naru kiinni tosta keulasta. Se on siinä. Laukku mukaan ja puissa ja vähän äkkiä. Noniin. Vesisade loppu. Ja enää ei pitäisi ottaa vettä, niin nyt päästään kuvaa videosti loppuun. Ja toivottavasti kala on syönnillään. Joten jatketaan taas tuttuun tapaa GoProlla. Noniin. Uusi yritys ja ei enää saada vettä ja perämoottorikin nyt on tankattu ja nyt muistiaikana haen vielä virvelin. Tällainen ketteränä ihmisenä on ikävä lähteä kalastamaan, jos virveli puuttuu. Tosiaan olisi ihan kiva saada tää video kuvattua loppuun, koska viikonloppuna on menoa ja lähden takas kotipuoleen. Mä en siellä kuvaamaan ollenkaan. Ja viikonloppuna mä oon sitten editoida tän videon matskuja ja niin edespäin. Joo. Mikäkin. Eiku narut irti. Mä noksana ihan niille noksaa. Kuka sieltä nyt lähetti viestin? Vai niin joku viestiä. Ei se mua haittaa. Yritän ehkä eka ottaa moottorikin tästä käyntiin. Yes. Moottori lähti käyntiin, eikö ole? Ja menoks! Jos taas just tuo ääniohjattavissa tuon kamera, niin se tahtoo vähän sammua, kun mä sanon sen nimen. Mä olen sorry. No, kuitenkin tuolle kameralle, tuohon pääpannan tuolle kameralle, niin ei niinku... Ei tarvis tehdä tämmösiä jesariviritelmiä. Pitää taas peruutella. Ja se on tuolla ankkurin narussa taas kiinni. Mä en jaksa. Jos on taas yhtä syvällä uponnut. Aina menee tähän. Pitääkö taas pihtiä näyttää?
Jäi kun leikattavaa. Katsotaan, jaksaako mitenkään hirveänä leikata, mutta katsotaan. Noin, se lähti sieltä näköisesti. Jäi silmakaan tällä kertaa katkerta. Jatkakas tänne ohjaajan paikalle. Takas. Nyt kun jatketaan. Tää varmaan näyttää niin amatööriltä tää kalastuskin, että järki pois. Pitäisikö vaihtaa joku parempi uisti? Joo. Mä uskon, kun ei täällä ennenkään tulla yhtään mitään. Katsotaanpa vähän mitä laitetaan. Pitää aina välillä vähän tarkistaa, kuvaako tuo kamera, kun toi on vähän arvaamaton aina välissä tuo kamera. Vähän ikivannakin. No tuo. Tällä alaa saatu paljon kalaa tällä. Ja klaassinen mukaan. Oletko mä nyt ton suljen tossa? Musta on kyllä tullut aikamoinen tollo, kun mä aina kuvaan. Se on niin häpeämää. Taas pitää käynnistää. Tää on tosi. Ja taas tämäkin homma. Ei tästä taida tulla yhtään mitään. Ei tulla yhtikäs mitään tästäkään hommasta. Aha, se heilee tonne. Niinpä tietenkin. Mut joo. Tää on vasta tämmönen ensimmäinen kalastusvideo ja oliko kala? Nyt saattaa mitä olla äsken tärppi. Ihan kaislikkoa täyttä. Katsotaan, siis tää on niin ärsyttävää, kun ei ole näitä kalaa tullut oikein niinku monena kesänä tullut ollenkaan, kun en mä tiedä. Mä en tiedä, onko tää siitä, kun tää nyt tuo kevät tuli niin nopeaa, vai mistä se oikein johtuu, kun yhtenä kesänä me saatiin todella isoja ahvenia täältä, mutta ei oo oikein nyt tällä alueella ollut kala syönnillään. Oikein. Tässä lähellä on yksi myös sellainen jigauspaikka, mihin voisi käydä jossakin videolla sitten. En tiedä. Osta tämmönen. Voisi muuten kelata hitaampaa. Musta tuntuu, että mun ongelma on se, että mä en kelata liian nopeasti. Kokeillaan. Mä en tiedä miksi se on. Mä en tiedä miksi, mutta jos tästä mun on aina pakko kelata niin nopeasti. No nyt kala. Onko? Onko pastillia? Häh? Kätä on? Kalaa! Ei!
Pääs irti, mokomaki mulli. Samperi. Itse näkyykö kameralla? Näkyykö kameralla? Eiku ihan pikku. Ei oo hauskaa, ei. No. Welcome to the fishing. No ei. Se olikin mun kelausnopeus. Tällä kertaa kun kelasin hieman hitaampaa, niin en joutunut ongelmiin. Olisiko se tuolla nyt? Aivan rauhallisesti kelataan. Tää kiirettä. Mä toivon hartaasti, että se näkyy kameralla. Musta tuntuu, se taitaa olla mun liian suuri kelausnopeus. Niin, tehdään silleen, että lähdetään valumaan tonne kauas ja sitten tullaan pikkuhiljaa tänne päin. Ja vaihe päällä. No. Ja jossakin narussa se on taas eipä tähän niinku. Se äsken tuli tää tärppi oli äsken. Lauasta oli tähän. Niistä tähän irto. Eihän tää oo tosikaan enää. Mä alan vihaa. Eihän tästä enää. Eihän tässä oo. Tää on ollut pelkkää sähläystä tää video. Aivan sähläystä tääkin video. Täällä kun yritetään kuvata täällä jossain. Narut pitää leikata tai jotakin. Ei kai tää enää kohta tosikaan enää. Ja nyt et mene sinne. Et todellakaan mene. Ei vitsi, sen nyt näkyy kameralla oikeesti. Saakelle se näkynyt se kala. Kai se näkyy. Mä yritän kuitenkin asettaa tän kameran silleen, että mä näen, jos se näkyy myös kameralla. Niin, mutta edelleenkin muistaa se hitaampi kelaus. Mitä sieltä nyt tuli? Täljä. Älkää tuomitko muuta vaan ekaa kertaa kun mä kalastan. Please, mä en nyt halua, että mä tuomittais nyt ihan liikaa. Tuo voi nostaa ylös. Okei, mä lähden nyt tonne kauas siitä kalasta ja nyt mitään havaintoakaan. Turhaan mä sitä edes yritän. Noniin, kiitos kun otatte videon. Yksi tärppi tuli, mutta ei tullut kalaa. Mutta
Joo. En nyt varmaan tuu vähän aikaa nyt videoita nyt, kun mä oon nyt tuolla Oulussa. En minä tiedä, saattaa siellä ehkä jotakin pientä tulla, mutta ei ainakaan mitään tämän suurempia videoita nyt tuu. Mä en tiedä, mulla häjoa kuinka pitkä tästä videosta tuli, mutta ei siinä mitään. Mä lähden tästä editoimaan. Kiitos kun katsotte videon. Se oli Alualla-korjaa tässä. Se on moro.